mä tuun tähän, niin sillä että näkyy vähän. Joo. Eikö näy ihan? Joo, nyt näkyy kyllä aika hyvin. Siellä se on. Oleellinen tässä tämmöisessä käsittelyssä on se, että uskallatte mennä riittävän lähelle sitä asiakasta. Eli niin kuin rohkeasti, nyt täällä tulee tämä selkänoja vähän, että voisi niin kuin mennä vielä lähemmäksikin. Mutta niin, että ei varota sitä asiakasta liikaa, vaan mennään ihan rohkeasti. Ja tämä haastaa nyt meitä niin kuin vuorovaikutuksellisesti tämä asento, kun me ollaan niin kuin täällä, puhutaan tälle takaraivolle täällä. Eli puhutaan, jos asiakkaan kanssa jutellaan, niin puhutaan sillä lailla selkeästi, että asiakas kuulee, mitä me puhutaan. Jos on tämmöisiä voi tehdä jossain messuilla tai nyt siellä Kompassilla, Kauppakadulla, jakkara siihen ja kolehtikippo, niin voitte tehdä. Siellä voi olla hälinää, niin sitten voi olla, että pitää mennä vähän lähemmäksi korvaa puhumaan. Niin, että kuuluu. Niin huomioida tämmöiset asiat, mutta silloin kun me tehdään se rauhallisessa ympäristössä, niin kyllä se asiakas meitä kuulee. Me ei myöskään nähdä asiakkaan kasvoilmeitä. Eli kun ottaa kovasti kiinni, niin ei näe, että irvisteleekö se asiakas vai ei. Niin kannattaa kysellä, että eihän satu liikaa, kun me ei voida tulkita siitä kasvoilmeistä. Eli tämmöisiä niin kuin ominaispiirteitä, kun me täältä takaa tehdään, ja muutenkin asiakas, kun ei näe meitä, niin meidän kannattaa niin kuin ensinnäkin pitää se ote siinä asiakkaassa, että sitten kun se asiakas kokee, että on yksi käsi vaan kiinni, niin se ei näe, mitä me sillä toisella kädellä tehdään. Ollaan somessa. Ja vaihdetaan kättä. Niin kun molemmat kädet on kiinni asiakkaassa, asiakaskin tietää, että me ollaan tässä hetkessä niin kuin mukana. Niin uskaltakaa mennä lähelle ja se käsittely alkaa ihan vaan laittamalla kädet siihen hartioille. Eli sitä hartialinjaa nyt niin kuin lähdetään käsittelemään ja asiakas tuntee, mihin se käsittely on niin kuin kohdistumassa, kun se on siellä hartioissa. Ja nyt niitä hieronnan kontraindikaatioita eli esteitä tulee miettiä, että ei siellä nyt ole mitään luomia, näppylöitä, haavoja, leikkausarpia. Eli kannattaa vielä varmistaa, jos ei asiakasta tunne yhtään, että eihän sulla ole täällä mitään nyt semmoista, mikä pitää varoa tai muuta, että uskaltaako lähteä käsittelemään. Ei tietääkseni taas se on niin hyvästi, kun on leikattu, että itsekään huomannut mitään. Niin, siitä vaan. Just näin. Ja niin huomaamaton leikkaus, että et muistaisi semmoisessa olleesi. Niin lähdetään niin kuin tutustumaan siihen alueeseen ihan semmoisella painelulla ja vähän tämmöistä pusertelutyyppistä. Nyt kun se sivelyote, niin se on niin kuin pois laskuista. Ei voida käyttää väliainetta, niin meillä ei ole nyt sivelyotetta tässä ollenkaan. Eli tämmöisellä kevyellä painelulla, peukalolla, kämmenellä, sormenpäillä, niin lämmitellään tätä käsiteltävää aluetta. Eli niska-hartiaseutu, eli tätä yläselkäähän me halutaan tällä ja pystytään ennen kaikkea käsittelemään. Molemmin puolin, joko vasen puoli ensin, oikea sitten tai yksi puoli kerrallaan, tai vähän molemmat puolet yhtä aikaa. Jos tehdään molemmat puolet yhtä aikaa, niin kannattaa sitä voimankäyttöä arvioida. Että jos siinä on oikein kovasti voimaa ja molemmat puolet yhtä aikaa, niin se on sitten vähän semmoinen kosto elää tyyppinen tilanne siinä. Eli kevyesti painelle ja ehkä hyvä vähän niin kuin yksi puoli kerrallaan, niin pystytte vähän keskittyä, että mitä siellä sormen alla tuntuu. Ja peukalolla painellen, pyöritellen ja puserteluotteella tätä hartian seutua kevyesti. Lämmittelyä kun tehdään, ei saa sattua. Lämmittely ei saa sattua. Kannattaa tunnustella vähän, että onko siellä kireyttä. Täällä Villelläkin vasen puoli tuntuu yllättäen vähän kireemmältä kuin oikea. Tämä oikea puoli onkin vetreä, niin kuin nuorella miehellä pitää olla. Täällä on vähän jähmeyttä täällä vasemmalla puolella. Ja voitte lämmitellä myös vähän tästä sivusuunnasta, eli yksi puoli kämmenellä, niin voitte tulla vähän tänne lapaluiden väliinkin. Lapaluun välistä ja lapaluun päältä painelemalla kevyellä hankausotteella saadaan niin kuin lämmittelyä tonne vähän alemmaksi. Ja periaatteessa tämän käsittelyn voi viedä selkää niin alas kuin pystyy. Mutta tässäkin selkänojat tulee vastaan. Elena siellä ilman selkänojaa niin voi käsitellä sitten sieltä vaikka alaselästäkin. Mutta jos me alaselkää käsitellään, niin siinä tulee ergonomisesti vähän haasteita. Niin tämä on aika ergonomisesti kohtalaisen hyvä käsitellä tämä hartian seutu ja yläselkä. Sinne lapaluiden alakärkeen saakka voi sen käsittely viedä. Eli rintarangan niin kuin alaosia myöten. Samalla tavalla kuin normaalikin hartiaseudun hieronta, niin koittakaa jäsennellä itsellenne niitä kohtia, mitä te käytte läpi, mitä te käsittelette. Niitä lapojen väliä, niin kuin sanoin, sitä hartialinjaa, eli tätä yläosaa täältä,
lämmitellään. Siellä on tietyt lihakset, mitkä löytyy keskeisenä. Ihan puhtaasti sitä lapaluun päältä, eli selän puolelta suoraan lapaluun päälle. Siellä on alempi lapalihas keskeisenä ja voidaan mennä vähän tuonne olkapään takapuolelle, olkapään kainalon takaseinämä, eli olkapään takaosa. Niin tunnustella sieltäkin, että onko siellä kireyttä. Toisella kädellä voi vähän tukea ja toisella kädellä sitten painaa täältä olkapään takaa. Vähän tämmöistä hankausotetta pyörittelyä. Ja lämmittelyä voi tehdä tänne olkapäille myös, eli olkapää etuosaa helposti sormenpäillä, sivuosa, samoin sormenpäillä vähän käännetään. Eli nämä on yleensä herkullisia kohtia. Käyntikorttihieronta on siis, yksi tarkoitushan on tehdä asiakas tietoiseksi hieronnan tarpeesta. Ettikää ne kireät kohdat, sanokaa ne ääneen, niin asiakkaalle tulee semmoinen olo, että pitäisiköhän mennä hierontaan. Ja vastaus on kyllä. Niin. Ai että, täällä on tämmöiset tyypilliset kireydet. Onko ollut olkapää kipua ja mitä täällä tuntuu? Sitä voi sanottaa sitä löydöstä. Ja te voitte ihan hyvällä omalla tunnolla vilpittömästi sanottaa sitä, koska nämä on ne yleiset kireyskohdat. Ja hieronta auttaa. Eli te ette huijaa. Te voitte ihan hyvällä omalla tunnolla myydä sitä omaa palvelua. Ja varsinkin kun se on yksilöllinen käyntikorttihieronta, niin se asiakas saa sen hieronnan ja te voitte ihan yksilöllisen arvion tehdä, että mitkä kohdat ne tällä asiakkaalla nyt sitä käsittelyä tarvitsisi kaikkein kipeimmin. Olkapää etuosa, täällä on vähän tätä jähmeyttä molemmin puolin vasenolta. Ihan tavanomaisesti. Ja kun on käyty läpi lapojen väli, tämä hartialinja lämmitellen, olkapäätä myöten, sitä olkapään takaosaa myöten, niin sitten palattaisiin niihin kohtiin, mitkä on niitä kireitä. Yleensä se hartialinja, niin kuin Elias tekee, sitten lähdettäisiin työstämään sitä. Puolen tunnenkin käsittelyyn, niin me saadaan niitä kireyksiä sieltä pois. Ai että kun rutisee hienosti. Niin tänne saa kyynärpää, kyynärvarsi on hyvä työkalu tässäkin. Toisella kädellä taas voi vähän tukea, vähän pitää vastaa ja sillä kyynärvarrella. Se on trapezius laskeva osa. Siellä on levator scapula eli lapaluun kohottajalihas. Ylempi lapalihas supraspinatus täällä käsittely alla. Täällä on vähän kirjoittaa. Toni saa tehokäsittelyt siellä kun. Ja tämä oli Elias hyvä vinkki, kyynärvarsi, koska jos meillä on sitä jerkkua siinä asiakkaalla vähänkään enempää, niin tämä on ergonomisesti kevyttä työstää tällä kyynärvarrella. Jotkut tekee jopa molemmat puolet yhtä aikaa. Sitten vähän kuin pää kainalossa, eli asiakkaan pää melkein kainalossa sitten kun lähtee. Tuolla on oikein hyvä paine, kun ne molemmilta puolella. Niin. Niin nojailee vaan tässä. Niin. Kyllä kun. Do you press down? Press. Press down and forward, backwards. Edestakainen liike. Eli alaspäin ja eteenpäin, alaspäin, taaksepäin. Ja kun te teette näitä käsittelyitä, nyt sanotaan nyt vaikka teette 100 nyt alkuun, niin te tiedätte sen jälkeen ihan tarkkaan, että mistä teidän kannattaa lähteä etsiä niitä kireitä kohtia. Eli sitten se vaan niin kuin, ikään kuin se aika siinä käsittelyssä lyhenee ja lyhenee. Te tarvitte sitten 5 minuuttia, niin te voitte näyttää asiakkaalle, että tuolta katsotaan, juu on kireä, siitä se lapaluun kohottajalihas, juu, sekin kiristää. Ei tarvitse etsiä sitä sen kauempaa. Käyttäkää tässäkin, nyt itse on tottunut, niin kuin se nyt on kostautunut sinne peukalolle, niin olen tottunut käyttämään paljon peukaloa, mutta säästäkää. Ja se, niin kuin Merianna, sitä kämmentä, oikein hyvä. Tarja ja Elias yhtä aikaa kyynärpäät siellä Tonin selässä, hyvä. Siellä on jerkkua, niin saa mennä, niin, että se keventää sitä. Ja niillä puserteluotteilla sormenpäillä,
niin sinne saa sitä vaihtelua, kevennystä myös. Sehän tässä on huono puoli tässä tämmöisessä käsittelyssä, että tämä tehdään käsillä. Me ei päästä siihen otteen päälle, paitsi sillä kyynärvarrella. Tähän pääsee niin kuin otteen päälle vartalopainolla. Muuten me tehdään tämä käsillä. Eli näitä, jos menette jonnekin messuille tekemään, esimerkiksi Suomi Pop-festivaaleilla, niin heinäkuussa, niin siellä on ollut meiltäkin valmistuneita hierojia hieromassa sitä festarikansaa heinäkuussa. Ja siellä kun teet tämmöistä hierontaa sen 4 tuntia, 5 tuntia, 6 tuntia putkeen, niin se tuntuu käsissä. Mutta sieltä voi saada hyviä asiakkaita. Tai jossain messuilla me ollaan käyty tekemässä ja yritysten tyhypäivissä ollaan käyty näitä hartiahierontoja tekemään. Ja monet kokee sen niin, että pari tuntia riittää oikein hyvin. Ehdit tehdä vaikka helposti 4 tämmöistä käsittelyä sen 2 tunnin aikana, niin 2 tuntia hierontaa pelkillä käsillä, sormilla, niin se väsyttää. Menkää sitä lapaluitten reunaa, lapaluitten väliä. Voitte vähän liikkua sivuttain sormenpäillä sinne lapojen väliin. Täälläkin rutisee, pikkusen rutisee, ihan hyvä. Vähän pikkasen joutuu vastaan. Ja koittakaa käydä symmetrisesti vasen ja oikea puoli suunnilleen samoista kohdista, niin pystytte vähän vertailemaan, että mikä se löydös siellä on. Do you want me to press more or it's enough? Joo. Voin enemmänkin. Painaa. More? More specially More. Okay. Yeah. Thanks. Olis vaan tolleen sanonut. Aivan Eli hankausote on hyvä tämmöisessä käsittelyssä, kun ei ole sitä sivelyotetta käytössä. Ja hei, nyt kun sanoin, että kun ei ole, mennään vaatteen päältä, niin ei voida käyttää väliainetta, sivelyote pois laskuista, mutta sen voi kyllä tehdä sovellettuna. Eli vähän paljonko se tekstiili antaa periksi, niin kyllähän tänne sivelyotetta saa tähän tapaan tehtyä. Ja jos se paidankangas sen sallii, niin ei ole mitenkään luvatonta. Siinä tulee kitkaa, siinä saa lämpöä tänne aika hyvin, että se voi olla ihan mahdollinen, mutta perinteisesti sivelyotetta aina mennään sillä väliaineen kanssa ja väliainetta meillä ei nyt sit ole. No mites tässä semmoinen kevyt taputtelu esimalkuun, kun se sively ei voi silleen käyttää, kun tää on semmoinen, mitä mä oon itse tehnyt aika tyyppisesti, niin varsinkin itselle ja muille. Että käyttää säilyksen. Käy hyvin. Tänne voi siis taputteluotteita tehdä hyvin joustavasti. Ja tehdään niin kuin tekee sormen päälle, ja sitten ihan vaan niin kuin, ja se menee jonkun musiikin mukaan. Niin. Voi tehdä hyvin pientä rummuttelua, taputtelua. Ja tässähän siis mielikuvitus myös rajana taas, että miten tänne sitä painetta, paljonko sitä haluaa käyttää, paljonko sinne olisi tarvetta käyttää, ja sitten vaan hakee sieltä semmoiset sopivat asennot. Ja näitä myös voi olla, että netistä löytyy paljon erilaista variaatioa tehdä tämmöistä lyhyttä käyntikorttikäsittelyä. Hartialinjaa, lapojen väliä, sieltä lapojen päältä infraspinatus, niin alempi lapalihas. Ne on hyviä kohtia, jos me ajatellaan, että halutaan asiakkaalle näyttää, miten jumissa se on. Ettikää se infraspinatus ja ihan kevytkin paine ja kysyy, että tuntuuko täällä arkuus. Niin 90% sanoo, on siinä muuten kipeä kohta. Alempi lapalihas, infraspinatus vähän kiristää, hieronta helpottaisi. Ja meillä on se kalenteri siis siinä vieressä. Että me voitaisiin tarjota se aika asiakkaalle. Ei jäädä odottamaan, että kuulostele, miten tämä tuntuu ja varaa sit aikaa, jos siltä tuntuu. Niin ei, se tulee puolen vuoden päästä hyvällä tuurilla. Niin varataan se aika sitten saman tien. Tai annetaan vähintään esite, käyntikortti, puhelinnumero, QR-koodi jonnekin kotisivuille, varausohjelmaa, että silloin työkalut sitten varata. Täälläkin on hyvin tuntuu. Täällä on se sillä lailla kohta, lumps. Joo. Ja nämä kestojumit. Joo. Tämä hartiahieronta, onko se niinku tuossa tuolissa sitten, voisiko se siinä kaikista niinku semmoinen optimaalisin? Ergonomisin. Ois. Tuommoinen oikein tuoli sitä varten. Ja jos me ajatellaan jotain
messuja tai sinne kävelykadulle, niin toihan olisi niin kuin vetonaula. Että se kiinnostaisi ihmiset, mikä toi tommonen tuoli on, mikä toi tommonen härveli on. Niin ne haluaisi tulla kokeilemaan sitä tuolia. Ja siinä samalla me saataisiin myytyä se hieronta. Välillä mä myyt sen tuulikin vielä voitolla. Niin, just näin. Tuolikin myynnissä. Aika symmetrisesti samalla tavalla infraspinatus kiristää tällä puolella. Se hyvä puoli on tässä Villen kohdallakin. Kireyttä löytyy, mutta symmetrisesti vasen ja oikein. Aavistus siellä oli se vasen puoli hartiasta tuolta enemmän kireä, mutta ei isoa puolia. Mä veikkaan, että se on siitä, kun tuo Iljakostas vähän lähti viime viikolla, niin toisessa puolella sellaista vähän varomaan niin pikkuinen toispuoleisesti niin nyt viikon ajan melkein. Niin. Jopa ihan siis jotain toiminnallista siellä. Samalla tavalla. Infraspinatus vähän kiristää, niin se tuo tänne olkapään takaosaan myös tätä kireyttä. Niin, voisiko se? Mitä sä teet työksessä? No, sit sä saat siihen toisen. Mä en tee mitään. No se on aika. Oot sä oikeakätinen? On mä oikeakätinen. Ja kun se on se lapojen väli, siellä on se lapaluun yläkulma, eli sitä hartiaseutua, se on se olkapää etuosa, niitä yleisimpiä jumikohtia, niin kannattaa lyhyessä hieronnassa varsinkin niin varmistaa, että ehditte käymään niitä semmoisia todennäköisimpiä kireitä kohtia. Asiakas kokee herkästi saavansa silloin enemmän vastinetta rahalle. Varsinkin jos se on tämmöinen maksuton käyntikorttihieronta, niin asiakas saa paljon vastinetta sille rahalle, jota ei tarvitse maksaa yhtään. Ja näitä on helppo myydä, tämmöisiä käsittelyitä, jos ne on ilmaisia. Niin asiakkaat kyllä tulee kokeilemaan, ellei niillä nyt ole joku este, että ei saa hieroa. Monesti ne asiakkaat kyllä tietää sen itsekin. Olkapää on just leikattu, niin ei ne anna siihen koskea. Ja ne on semmoiset, mitä sopii vähän niin kuin huomioidakin, että jos me käsitellään olkapäätä, niin annetaan asiakkaalle pieni heads-up, että voisin kokeilla vähän miltä tuo sun olkapää tuntuu, niin asiakas saa hetken aikaa reagoida, että jos siellä onkin joku, ettei halua, että siihen koskee, niin kerkee kieltää sen. Älkää ikinä lopettako. Ja parhaimmillaan se palaute on tähän tapaa tämmöisessä käsittelyssä, että sitten kun kysytään palautetta, niin se palaute on, että muuten hyvä, mutta loppu liian äkkiä. Muuten lopetit. Niin, lopetit sen hoidon siinä. Tästä on hyvä tehdä puserteluote tänne hartialinjaa. Nyt mä teen kahdella kädellä tänne. Mahtuu hyvin täältä ottaa kiinni kahdellakin kädellä. Tämmönen pieni sivusuunnan paine ja nostelu tänne. Tää tuntuu, että tästä on se nostaa nämä hartiat paljon luisemmilta silloin kun pötköttää. Et silloin tuntuu, että se pehmeää jotenkin valuu sinne. Niin, ja sitten siinä on se sivelyote, joka tekee vähän, ikään mennään ihan sen ihon myötä. Nyt me mennään vähän kuin kudoksia vastaan. ei ole kipeä oppa. Se on kyllä vähän herkillä sirkkuta, joo. Tää on, tää vasen puoli sulla vähän kireempi, vähän tukkosampi. Voiko olla niin kuin tässä, kun hänellä on niin valtavasti puoliero, niin jotkut nukkuma-asennot tai jotkut... Mä sanoisin, että se on kannustettavaa ammatillista pohdintaa, että mistä se jumisit johtuu, kun sitä on kaikilla. Ja melkein voi sanoa, että sinne kuolemaan saakka. Niin kyllä sopisi miettiä ihan yhteiskunnallisesti, että miksi ihmiset kärsii lihaskireydestä, puolieroista, jännityspäänsärryistä, vaikka meillä on mitä toistaa taitavampia lääkäreitä ja fysioterapeutteja ja hieroja maa täynnä, niin silti ihmiset kärsii niistä. Nukkuma-asento, harrastuksessa tulevat kuormitukset, frisbee, golf, vaikka nyt esimerkkinä jonkun verran menee tuonne olkapäähän, jos siihen hurahtaa. Sitten tulee, menkää vaan tällä katon, niin sitten tulee tasaparit, kun mun ei tarvitse enää itse olla sit asiakkaana, niin Ville pääsee täältä niin kuin toteuttaa hoitoa sitten. Ja symmetrisesti muistakaa käydä vasenta puolta, oikeata puolta. Etitään niitä kireyksiä sopivalla voimakkuudella. Vähän irrotellaan niitä sovellettuna puserteluna, sovellettuna hankausotteena.
olkapään seutu aika helposti pääsee, kun tuutte vähän niin kuin siihen sivuun. Pääsee aika hyvin siihen olkapäähän ergonomisesti myös. Ja nyt kun tuoli ei nouse, ei laske, tässä asiakas on staattisessa niin kuin korkeussäädössä, niin menkää itse vähän leveämmällä käyntiasennolla, niin pääsette vähän alaspäin ja vähän pienemmällä, tarvittaessa vaikka vähän varpailla, niin pääsette vähän ylös, niin säädätte itse sitä omaa työkorkeutta sitten sillä niin kuin jalkojen kautta. Olkapään seutu, etuosa, miksei takaosa myös, jos sieltä samalla tavalla täälläkin lumps lumps pientä muljua. Ei mitään ihmeellistä, mutta tunneeko sä jotain? Onko jotain? Ei tunnu Joo. Ja tästähän voisi mennä, niin kuin siellä Eliaksen puhetta kuuntelee hauista, niin vähän tarpeen mukaan. Jos se ongelma olisikin nyt vaikka se vasen yläraja, niin tästähän voisi mennä alaspäin. Otetaan haukkarille ja tänne voisi mennä tänne kyynärvarteen, että tätähän voi soveltaa ja muokata ihan oman näköisekseen tätä koko käsittelyä. Mutta tämmöinen perinteinen, kun ne asiakkaat sitä hartiaseutua valittaa, niin tästä pystyy helposti tämän hartianseudun käsittelemään. Hei, ne rintalihakset saataisiin aika hyvin myös rintavammalla ihmisellä, kun painovoima vie tonne. Jos ihmisellä on ongelmaa hartianseudussa, jos siellä on ongelmaa olkapääalueella, niin siellä on ongelmaa sillä rintalihaksistossa, vaikka se ei itse sitä tiedäkään. Eli tästä on helppo käsitellä rintalihakset. Tunnette solisluun, se on se luinen maamerkki. Menkää turvallisesti aika läheltä sitä solisluuta, solisluun alapuolelta. Et älkää menkö liian rohkeasti. Joo. Oo, vähän kireyttä, hei. Ei vaan. Mennään maltti. Saattaa loppua se työnteko nimittäin nopeasti. Pysykää aika lähellä solisluuta ja sormenpäillä. Voiko kallon pohjaa tässä silleen? Voi. Kohta mennään sinne. Rintalihakset, ne on helppo ottaa tuosta. Eli se voi olla nyt semmoinen ihan vaan tunnustelukin. Ja rintalihakset on ihmisellä herkkä paikka, eli älkää menkö liian rohkeasti. Mutta siitä on ehkä hyvä tehdä semmoinen numero, että ihmiset tietää, että se on ihan selkeä yhteys tänne selän puolelle. Lihas epätasapaino tai lihastasapaino. Rintalihakset on hyvä tunnustella tuosta ja sen voi tehdä hyvin hienovaraisesti. Iso rintalihas, pieni rintalihas siellä alla. Ja sitä voi sanottaa asiakkaalle myös, jos siellä on erityistä kireyttä, jos siellä ei ole, niin asiakas arvostaa, kun te vähän raportoitte, että mikä siellä teidän sormeen nyt tuntuu. Mitä se sitten aina ongelma? Tuntuuko vai eikö tunnu? Niin, just näin. Rintalihakset ei paljon ilmoittele, vaikka ne olisi ihan tukossa. Edelleen se tuntuu sitten täällä hartian seudussa ja niskassa. Ja sitten sitä tilannetta voi ylläpitää se rintalihaksen kireys. Ja muistutus nyt, kun tämä on vähän lyhyt käsittely, vähän nopea, teille voi äkkiä tulla kiireen tuntu. Että teillä on jo jonoa siinä, että sieltä on seuraava jo tulossa ja kyselee jo, että kauanko se vielä kestää. Sitten lähdette vähän kiirehtiin, eli oikaisee. Mette vähän liian nopeasti, liian syvälle, että saa niinku tehoa siitä. Niin sinne jää ne sormet sinne rintalihakseenkin. Sitten jos mennään vähän liian nopsaan, niin asiakas kun lähtee, niin se koittaa ottaa niitä pois sieltä, niitä teidän sormia. Se jää semmoinen ikävä tunne sinne, kun se on pikkusen liian kovasti mennään sinne. Eli silti maltti, lämmittely ensin. Jos ei ehitä mennä syvemmälle, niin ei mennä ollenkaan. Mennään vaan kevyesti. Eli ei voi vaan äkkiä käydä siellä ja syvällä ja lähteä kotiin. Kun sitten ne jää ne sormet sinne. Ja kun on käyty hartia rengasta edestä ja takaa, niin ihan lopuksi niin se niska, kaularangan alue. Linnun nokkaote, lekoukko-ote ja linnun nokkaote. On myös hauen leukaote. Voitte käyttää kumpaa vaan. Mä oon itse keksinyt ne.
Uskokaa tai älkää. Linnun nokkaote. Tänne kaularankaan. Mä otan näin mukaan, kun mä kehittelen lapsille semmoista satuhierontaa, niin mä Joo. otan nämä leekoukot ja hauen suut ja Linnun nokka, hauenleuka, leekoukko. Mitä voisi olla? Kissan tassu, jotain painelua. Ne olisi hauskoja. Siinähän on muuten semmoinen tuotteistamisen paikka. Satuhieronta. Ja kaularangassa tämmöinen linnunnokkaote on turvallinen, kun pysytte siellä selän puolella. Älkää ottako sitä kaulaotetta, vaan sieltä niskasta nimenomaan. Että ei etupuolella saa Niin. Ja tässä, jos haluatte, niin nyt se asiakkaan pää voi vaikka ottaa vähän tuohon kainaloon, niin asiakkaan ei tarvitse jännittää sitä päätä. Tietenkin jos oma kainalo haisee, niin älkää sit ottako. vain silloin, kun deodorantti. Siinä sen keikan alussa voi tätä tehdä, mutta Maybe, is it possible to make something like, yeah. very good. Siinä tulee ne hermot. Kyllä voi. Voi liikuttaa, voi kääntää. Sorry. Mitä? Tai sitten vaan otsasta ottaa ja tukea täältä. Niin, että asiakkaalla ikään kuin pää on rentona siinä, vaikka me käsitelläänkin. Kaularangan aluetta alhaalta ylös ja ihan lopuksi kaularangan osalla sitä kallon pohjaa. Ja nyt mä tuen vähän tuosta otsasta ja painelen tuolta sormenpäillä sitä takaraivon luun reunaa, eli kallon pohjaa. Varokaa korvan taustaa, ettei ihan sinne korvan taakse mennä, vaan täällä takapuolella.